Morjesta. Seuraava turistirysä on täällä näin, mutta käymään kahto, että jos sinne joutuu maksaa jotakin kovastikin, niin sitten saadaan miettiä, että mennäänkö vai eikö mennä. Mitä tehdään. Jos vaan päästään seisomaan jonkun ihme lasiin päälle, niin ollaan me täällä nähty paljon hienompikin paikka, missä ei ollut yhtään turistia. Me ollaan oltu ihan keskenään katsomassa. No niin, liput on ostettu tänne. Hyvin onnistui, kuulkaa lipuosto. Kun siinä tuli tuo henkilökunta niin auttamaan siihen, kun jonokato meni hittaasti, niin meiltäkin kysytään montako. Niin ei tarvinnutkaan maksaa kuin 400 vaan. Mehän olisi maksettu tietenkin rehellisesti kaikista, niin sitä ei maksakaan 400, sitten se tuli aukaisee tuolle portin meille. Perhe pääsi ja koirakin voi mennä ihan ilmatteeksi. Ei kuulemma tarvinnut niistä maksaa nyt tällä kertaa mitään. Täällä alle. Minäkö täällä? Täällä vissi on joku puoto. Karbonlasi. Uskallakkaan mukaan mennä siihen. Just sieltä tuli pilvet tänne vaan. Joo, siihenhän me mietittiin, että me mennään ankkurin tuohon. Mutta ei me sitten menty. Joo, jos ei mihinkään muualle pääse katsomaan tämmöistä korkeaa kalliota, niin tulkaa tänne. Mutta jos on mahdollisuus mennä, niin 2 euroa per nuppi. Ihmisiä on ihan täynnä. Lasit on jo vähän se sillä niin hämärtyneet. Mutta löytyy paljon parempiakin paikkoja. Nyt kerkesi tulla vähän vielä sumupilviä tänne. Just tonne päin vielä näkkeen. Nyt sinne puski linja-autollinen ihmisiä tuonne kahtomaan tuota. Kyllä ne kävelee sieltä, wow. Sitten niitä tuntuu, että pelottaa, että kestääkö se. Mä sitten kun hyppäsin siinä, se tärähti, niin mä tulin pois. Varmaanhan tommonen paikka, niin semmoselle, jolla on tämä korkean paikan kammo. Niin voihan se semmoselle tietenkin olla. Mutta kun itsellä ei ole minkäänlaista korkean paikan kammoa, niin ei niinkö ymmärrä sitä korkeutta, niin mikäpäs siinä sitten. Käydä tuommoista katsomassa. No niin, mehän lähdettiin sitten vaeltaan, niin löydettiin täältä melko ylhäältä tämmönen tasaanko. Meillä on sitten nyt täällä tämän päivän teemana, niin samalla myös kun käytiin kahtoa se korkea kohta, niin tämmönen vaellus. Niin lähdetäänpä vaeltaan se. Mukaan jos koiratkin saisi olla vappana, niin otettiin kumminkin semmoinen aika helppo reitti, ettei mitään kovin vaikeaa reittiä. Ja ajateltiin, että tullaan tänne ylös, kun tuolla alhaalla oli aamulla jo melkein 30 lämmintä. Mutta nyt näyttää, että täälläkin on lämmi. Toivottavasti tulee nuo pilvet tuohon. Tuossa vähän aikaisemmin oli semmoista oikein kunnon kuusi mettää, mutta olisipa siellä ollut se reitti. Se olisi ollut kans varmaan aika hieno olla. Mutta käydään nyt katsomassa, minkälainen vaellusreitti tämä on. Koko ajan mennään alaspäin, että sehän tietää, että joutaa ylöspäin sitten tulleen. Noista koirista sen verran, että ne on, tämä mini on vähän sillä, että siihen ei ihan täysin pysty luottamaan, että no nyt kun se kuuli ääneen, se kyllä pysähtyi. Esimerkiksi tuolla kun menee ihmisiä eellä, niin se saattaa lähteä sinne. Mutta jätti on sillä, että siihen pystyy luottamaan. Se ei meistä kovin kauas lähde. Mutta se ei vielä itse asiassa alkanut tämä itse reitti, vaan se olisi pitänyt autolla tänne ajaa, vaan ei vihtinyt avata yhtä porttia, niin katsotaan, että minkälainen tämä itse sitten se polku on tuolla. No niin, nyt löytyy tämmöinen polku. Se on jännä, kun tänne on tehty tämmöisiä, niin hakattu tämmöisiä kiviä. Se on vähän niin kuin portaikko. Tuona jää minua odottamaan. Joo. Tuolla pitäisi ryömiä
tämä reitti on ollut vähän tämmöistä. Tuonne pitäisi lähteä ryömimään tuota polkua pitkin. Tässä kohti tämä on jyrkkä alamäki tuonne. Ja niin liukasta, että välillä meinaa lentää siellä. Me ollaan sitten tuolla niitä yhtiä portaita kömytty alas ja sitten ylös. Me ollaan eksytty monta kertaa tänne. Kohta ollaan kaikki eväät jo syöty. Täällä ollaan, niin melko jyrkässä rinteessä, niin osa on menossa toiseen suuntaan ja osa toiseen suuntaan. Osa välillä meinaa lentää nuria. Tämä oli kuulemma lapsille tarkoitettu tämä reitti. Melkein lensin tuo. Oikeasti ei ollut mitään. Joo, melko rytteikköä täällä. Sitten täällä on tommosia jotakin ihme piikkipensaita, jotka tommosia nui. Ja ne sitten takertuu aina paitaan kiinni tai lakkiin tai johonkin. Nyt on paisa kiinni. Ai, nyt tuli tarttu ihonkin. Au, ai. Ai. Au. Nyt on paijasa. Toisen kerran paijasa. Nyt on punkki. Tuohon pitäisi olla joku keppi, millä työntää. Tuossakin on tommosia piikkejä. Yhdellä meni jo sormenkin piikki. No, jos lähdetään vaeltaan, niin kattokaa ensin, että on kartta. Että meittää oikean paikkaan. Tämä reitti, mitä me nyt mennään, niin tässä on semmoinen ympyräreitti. Me saatiin yhdeltä vastaantulijalta, niin otettiin kuvaa sen kartasta. Mä sitten muistin, että mulla on se Karminin semmoinen vaellus- tai semmoinen karttaohjelma, missä on kaikki nämä topokartat. Näkyy kaikki nämä polut, mitä täällä on. Niin me oltiin keskellä sitä, ei niinku lähellekään, sillä kierroksella. Että ollaan me nähty piikkipensaita ainakin, jos ei mitään muuta täällä. Nyt pitää vaan ruveta poistamaan piikkejä jalasta. Tuossa meni pari piikkejä jalakaan. Niin. Semmosta. Jos pojilla olisi enempi huumoria, niin mä voisin jo nauraa tälle hommalle. Piikkipensaatte se osaa nyt kävellä. Jatkukohan tämä? Tulee lampata vastaan kohta. Jo. Mitä pienempiä on, niin nuo vaeltat, niin... Eikö tuo perille nyt? Saiko kiinni? Otettiin oma reitti. Oh. Joo, kyllä sieltä tulee. Karhujako nuo vai mitään? Kyllä. Joo, sieltä tulee. Onko hyvä reitti meillä? Joo, vaatii välillä vähän huumoria tämä homma. Kuulostaa siltä. Ollaan niin monta kertaa menty ees taas. Kattokaa. Niin monta kertaa menty jo ees taas täällä. Pitää taas katsoa sitä mun karttaa. Montako pusikkoa vielä joudutaan kiipeämään. Ne ei kuule mennä ikinä lähe vaeltaan, pojat. Kuulostaa siltä tulla takana. No niin. Ei löydetty semmoista selvää reittiä tuolla, mutta käveltiin tuolla noissa pusikoissa niin kuin näitä. Ja... Niin. Nyt ollaan tässä, missä meillä on autokin. Tässä on tämmöisiä pöytiä. Ja 1230 metriä on tämä korkeus tässä. Niin tämä on melkein yhtä korkea kuin miten se meni, Saana ja Halti, ne on aika korkeita. Ei muista nyt ihan tarkkaan nyt sitä korkeata. Se oli jotakin 1200 metrin luokkaa taisi olla ne. Oliko se Saana? Niin korkealla ollaan täällä eväitä syömässä. Autolla päästiin tänne. 600 metriä vielä tästä ylöspäin, niin oltaisiin sitten niin korkeammalla kohdalla täällä. Itessä tuollahan näkyykin tuolla takana. Niin... Käymään siellä, kun sinne pitää vaihtaa sillä korkealla. Kuka lähtee? Mutta niin tästä videosta tuli semmonen, että miten aloittelijat, älkää aloittelijat lähtekö tällain Madeiralle kiertämään näitä polkuja. Tämä polku oli valittu sillä niin helpomman mukaan, että pienet lapsetkin pystyisivät mennä tuolla.
Ei ihan vastannut sitä. No ei me valita, se oli mukava kävellä ja päästiin kuntoilemaan. Ja tää pöytä, etukäteen ajateltiin, että tässä pöydillä sitten syödään ne retkieväät, että kävästään tuolla kävelemässä. Ja sitten kun ollaan saatu kävellä riittävästi, niin tullaan sitten tähän syömään eväitä ja nautitaan sitten siitä olemisesta. No niin, vaellus on vaellettu ja löydetty seuraava paikka, niin tämmönen kasvitieteellinen puutarha, vai mikähän tämä oli, puisto, niin ei saa koiria viiä. No niin, nyt sitä taas ollaan, kuulkaa, vaan sallaa syöty teiltä ja ollaan täällä Wunschhallin keskustassa, niin haahuilla ja kierrellä ja katellaan. Ja löytyykö täältä jotakin vielä? Se on meillä nimittäin tänään viimeinen päivä tuolle autolle. Huomenna sitten aamulla mä käyn pallottaa se vaan pois. Yhden kerran me ollaan sitä tankattu, se oli 38 euroa se meni, mä hoksin sitä 22 litraa, niin ihan se olikin, joo. Ja varmaan nyt menee se suurin piirtein samaa siinä. No niin, tämä meidän retkelypäivä tänään, niin se päättyi tällainen tämmöiseen urbaaniin ympäristöön ja vähempistä valitusta kuuluu perästä, kun mennään täällä urbaanissa ympäristössä verrattuna tuonne, kun siellä pusikossa mentiin niiden piikkien seassa.